No mitä sitten se tekoälyn hakuoptimointi on tulevaisuudessa? No lähitulevaisuudessa on tulossa tällaisia tekoälyn työkaluja, jotka tekevät sen oston asiakkaan puolesta ihan loppuun asti. Kun tällä hetkellä suurin osa ihmisistä, jos he kysyvät tuote- ja hintavertailuja tai liikkeiden yritysten sijainteja tai arvosteluita, ja sen jälkeen kun he saavat sen listauksen tekoälyltä, he siirtyvät itse sivuille, tekevät mahdollisesti sen oston, täydentävät ehkä omat tietonsa siellä ja niin edelleen. Mutta nyt on jo tullut tällaisia lisätoimintoja, että se tekoäly toteuttaa sen hankinnan loppuun asti suoraan siinä. Ja se toiminta on sitten ihmiselle vielä entistä helpompaa ja nopeampaa. Eli siihen tulee semmoinen checkout-moodi. Eli tekoäly tekee, kun ihminen tekee sen haun jostain tuotteesta, palvelusta, tekoäly hakee sen, tekee sen oston loppuun asti, tuo sen lähes loppuun asti ja vie sen ihmiselle tarkistettavaksi, joka sitten kuittaa sen, että se homma on ok. Ja hänen ei itse tarvitse pyöriä sit siellä ja lisätä hintatietoja ja kaikkia niitä henkilötietoja ja lisätä niitä ostoskorituotteita sun muita. Tämä on niinku se lähitulevaisuus, mitä puhutaan tällä hetkellä. Ja yleisestikin juuri tämän takia nettisivuilla ja sivustoilla tulee olla sitä tuotteista ja palveluista selkeät ja laajat tiedot, koska vaikka se ihmissilmä ei niitä lukisi koskaan, niin tekoäly kiertää ne läpi. Helposti aina ajatellaan, että no, kun mä oon kirjoittanut jonkun pitkän blogin tai jutun tai tekstin, ja kukaan ei käy sieltä lukemassa. No ei ihminen välttämättä, mutta se silti tukee sitä, tai ei ihminen välttämättä sillä hetkellä, kun se on luotu, se voi käydä myöhemmin, mutta eritoten tekoäly, se surffaa paljon siellä ja löytää sen tiedon kyllä. Tekoälyn silmin kaikki nähdään brändinä, ja se sijoittaa sen vahvan brändin korkeammalle. Eli se antaa enemmän pisteitä hakutuloksissa ja nostaa niitä, mitä vahvempi se brändi on. Se etsii verkosta suosituksia ja sitä toistuvaa vahvaa ääntä. Ja jos se brändi on epämääräinen ja se nousee tosi epäsäännöllisesti ja ne tiedot on niin vaikeasti haettavissa, niin on epätodennäköistä, että se tekoäly nostaisi sitä haussa ja suosituksissa. Elikkä omataan selkeä yleisö ja monipuolinen näkyvyys internetissä. Se on niin se pääsanoma näissä. Ja tekoäly on äärimmäisen tarkka ja se on kehittynyt ja se monipuolisesti hyödyntää asioita, mitkä ulottuu ihan ihmisten arkeenkin. Ja tämä tulee niin tehostumaan entisestään, eli tämä on vasta hyvin vaiheilla oleva tekoäly. Se kehittyy koko ajan entistä enemmän. No sitten voi ottaa ihan testiä. Miten sitä tekoälyä voi itse hyödyntää seurassa? Kysytään esimerkiksi ChatGPT:ltä, että mitä seudun asukkaat ovat mieltä seurastamme harrastuspaikkana. Katsotaan löytääkö se ja mitä se löytää ja ennen kaikkea mistä lähteistä se käy hakemassa sen tiedon. Kun se hakee sen tiedon, niin sit siinä näkee myös, että missä paikoissa seurasta keskustellaan tai missä paikoissa sitä tuodaan esille. Voi kysyä, mitä harrastuksia suosittelisit minulle lähiseudulla, kun haluan oppia jotain uutta ja kehittää kuntoa. Niin katsotaan vähän, mitä kaikkea se hakee minulle silmieni eteen. Ja jälleen mistä lähteet. ChatGPT:ltä voi sitten pyytää, että luoppa urheiluseuralle digitaalisen markkinoinnin kampanja, jolla houkutellaan uusia aikuisharrastajia. Eli tässä määritellään se kohderyhmä ja keino, miten halutaan markkinoida ja mikä on meidän tavoitella, houkutella niitä aikuisharrastajia. Ja tässä näin sitten tekoäly voi antaa listan esimerkkikampanjoista, mutta sehän ei tee sitä työtä puolesta, eli se voi toimia lähdetietojen antajana, ideoiden jakajana, mutta se oikea työ niin toki sitten ihmiset ja seuran toimijat joutuvat tekemään. Pyydetään luo urheiluseuralle ystävänpäiväkampanjan somepostaukset. Ihan tämmöinen tarkka konkreettinen. Et seura haluaa ystävänpäiväkampanjan, mutta nyt ei ole aikaa pohtia, mitä niihin sosiaalisen median päivityksiin kirjoittaa. Niin kysytään tekoälyltä ideoita, verrataan toimiiko se sitten siihen seuran brändiin, muokataan se brändiin sopivaksi, jos se ei suoraan toimi semmoisena, mitä tekoäly antaa. Ja sitten voi pyytää räätälyykampanja seuralle.
Mutta näissäkin aina pitää muistaa, että näitä vastaavia näkyy, että eri tahot, yritykset, ihan viranomaiset ja eri seurat käyttävät näitä tekoälyjä näiden kampanjoiden ideointiin, tekstien tuottoon, ja niissä on tietynlainen kaava näissäkin. Eli aina kannattaa kuitenkin oikolukea ja tuoda sitä omaa persoonallista vivahdetta. Eli tämä aina kannattaa muistaa, että se voi olla hyvä pohjana, mutta lopputuloksena eritoten, jos tämä on tärkeä kampanja, niin halutaan panostaa, niin tuodaan se oma näkemys sitten siihen, että ollaan se oma persoona